Orjasta pöytään. Tässä olisi Apassilla on haaste-niminen ohjelma ja tämä on toinen jakso. Seuraavan leffa haasteeseen sitten. Ja Villehän löi mulle käteen sitten tämän Spaced-nimisen sarjan. Käydään vähän pohjatyötä tässä nyt läpi. Vuonna 2004 ilmestyi eräänlainen modernin ajan semmoinen kauhukomedia nimeltä Shaun of the Dead. Ja samalla he esittelivät sitten kolme semmoista erityistä henkilöä nimeltä Simon Pegg, Nick Frost ja Edgar Wrightin. Ja selvää oli, että sen elokuvan jälkeen he eivät varmasti tule tekemään Briteissä jotain low budget komedioita kautta kauhukomedioita, vaan heistä tuli ihan aidosti isoja tähtiä. Moni alkoi sitten miettiä, että mitä he tulevaisuudessa sitten tekevät. Mutta kuinka moni on oikeasti miettinyt sitten sitä, että mitä he ovat ennen sitä Shaun of the Deadia tehnyt. Ja nythän tämä sitten tuli nimenomaan Spaced, joka sitten myöskin julkaistiin, tai tuli myöskin Suomessa ulos nimeltä Avaruuden tuntua. Kyseinen sarjahan valmistui vuonna 1999 ja päättyi 2001. Seasoneita tuli tasan kaksi kappaletta. Ja kuten oli, niin tämä sarja sitten samalla sitten esitteli näyttelijän nimeltä Simon Peckin ja sitten myöskin näyttelijän nimeltä Nick Frostin ja ohjaajan nimeltä Edgar Wrightin. Käydään nyt pikaisesti ihan juoni läpi. Sarja kertoo Tim-nimisestä sarjakuvan piirtäjästä kautta sarjakuvan kaupassa olevasta, töistä olevasta tyypistä, jolle niin kuin skeittaus ja pilvi maistuu. Ja hänellä on semmoinen hyvä ystävä nimeltä Daisy, jota esittää siis Jessica Hines, joka paremmin tunnettiin siihen aikaan nimeltä Jessica Stevenson. Ja he sitten päättää, että he tekäytyvät pariskunnaksi ja hommavat itselleen kämpän ja ensimmäiset kaksi jaksoa käytännössä keskitytään siihen, että miten se kämppä hoidetaan. Ja sen toisessa jaksossa sitten esitellään kaikki ne hahmot, jotka sitten tulee pyörimään siinä sarjan ympärillä. Kuulostaako tutulta? Mun mielestä tämä kuulostaa vähän niin kuin Frendeiltä, mutta kuitenkaan ei sitä. Tämä ei ole esimerkiksi ollenkaan valmiiksi naurettu ja mun mielestä se oli just hyvä linjaus tolleen. Samalla se sitten alkaa esittelemään jakso kerrallaan todella erityisiä ja omituisia hahmoja, muun muassa Timin paras kaveri nimeltä Mike, joka sattuu olemaan ehkä isoin militaristi hullu, mitä on olemassa. Ja hän on sitten tommonen kunnon sotahullu ja asehullu äijä. Kuka sitä näyttelee? Sitä näyttelee Nick Frost. Se on se toinen, se pullee kaveri just niin kuin, joka on se Shaun of the Deadin toinen pääosan esittely. Yeah. Joo, esittelee sitten samalla sen. Samalla sitten muita hahmoja, mitä tässä vakituisesti mukana on. Brian, joka on taidemaalari, todella erikoinen sekopää. Kaikki lähtee tuskasta ja tunteesta ja kärsimyksestä ja sun muuta. Ja hän on semmoinen taidemaalari, kukaan ei tiedä miten hän vuokraa maksaa, mutta se kyllä selviää tämän jakson, tai siis tämän sarjan aikana sitten, että miten hän sen vuokran maksaa. Ja samalla sitten erittäin pahasti alkoholisoituneen vuokranantajan nimeltä Marsha taisi olla, joo, jota esittää siis Julia Deakin. Ja hän on se vuokranantaja, hänelle kyllä sitten kuppi maistuu ja hän on vähän sellainen sanotaanko näin, että kun puhutaan MeToo-ajasta tällä hetkellä, niin hän on naisversio siitä. Ja samalla sitten pyörii sen Daisyn paras ystävä, eli Twisti, Kathy, joka esittää siis Kathy Carmichaelin, niin hän sitten pyörii kanssa aina vähän väliä ja tulee sitten sinne pyörimään. Tosiaan seasoneita on ainoastaan kaksi kappaletta, joka on tosi harmi. Kumpikin seasoni pitää sisällään 7 jaksoa ja jaksojen pituudet on noin 24-30 minuuttia, jotka on aika vähän, kun sä alat loppujen lopuksi miettiin, että se 7 jaksoa 25 minuuttisia, niin sä pystyt sen kattoon aikaa yhdeltä istumalta läpi ja mun mielestä just, että alle 3 tuntia kestää yksi kausi, niin ei se ole kauheasti vaadittu ihmisiltä, että katsoo yhteen putkeen käytännössä koko paska.
No eka seasoni hän on totta kai, tää vähän niinku esitteli kai nämä kolme henkilöä meille. Niin silloin ne budjetti oli pieni ja se näkyy se budjetti oikeasti, että se on todella pienellä tehty, mutta silti tässä oli niinku todella paljon näkemyksiä. Ensimmäiset kaksi jaksoa tosiaan otetaan aika iisisti, mutta sitten kolmannessa jaksossa hän aletaan jo löytämään piirteitä sitten, mitkä niin kuin vähän tulevaisuuteen heijastuu. Muun muassa kyseisessä kolmannessa jaksossa taisi olla zombia painajainen, missä sitten pistettiin zombieita lihoiksi. Ja mulle tuli vahvasti mieleen Shaun of the Dead -vibatio siinä vaiheessa. Että oli silleen, että oho, olipas nyt. Ja se oli todella verinen jakso ja vielä kaikille se aika hauska jakso. Mutta ensimmäisen kauden ihan ehdottomasti suurimmaksi ongelmaksi muodostuu epätasaisuus. Ensimmäinen ja toinen jakso oli vähän jopa sellaisia, että eihän tämä edes ole varsinaisesti komedia, vaan tässä on myöskin vahvoja draaman elementtejä ilmassa. Ja alettiin vähän jopa ensimmäisen kahden jakson aikana miettimään, että missä vaiheessa sitten aletaan rakentaa rakkaussuhdetta näihin kahteen pääosahahmoon, eli Timin ja Daisyin. Mutta onneksi se sitten aletaan, kun kolmas, neljäs ja viitos jakso tulee, niin se täysin laitetaan niin kuin sinne takasyrjälle. Ja missään vaiheessa loppusarjasta ei mulle tullut semmoista oloa, että niistä voisi edes tulla minkäännäköistä pariskuntaa. Ja keskityttiin enemmänkin niihin ihmeellisiin tilanteisiin. Ensimmäisen kauden myöskin semmoinen toinen ongelma oli se, että se ei ollut, taustalla ei mennyt mitään semmoista niinku kokonaista juonta, vaan kaikki jaksot ovat omia yksittäisiä juttuja ja ne ei ole millään tavalla sidoksissa oikeastaan toisiinsa. Se vähän ärsytti. Siinä oli vähän silleen, että no sen takia ne jaksot oli tosi epätasaisia. Mikään osa ei käytännössä pitänyt, tiedätkö, sitä kautta niinku ykkösseasonia kasassa. Musta vähän tuntuu, että ne tekijätkin vähän oli silleen yllätyksenä, että hei, me päästiin tekemään tätä. Niin sitten niin kuin alkoi loppuun ideat tyyliin kolmen jakson jälkeen kesken ja sitten tuli tämmöisiä täytejaksoja. Muutama täytejakso siinä oli semmoinen, mikä oli oikeasti tosi hauska. Ja muun muassa paintball-sotaa käytiin siinä ja se oli oikeasti, se jakso oli ihan helvetin hulvaton, miten siellä kaikkea tapahtui. Kaikkia hidastettuja kuolemia ja tämmöisiä näin, missä väri osuu ja sitten vedetään yli draamaa. Samalla sitten ykkösseasonista selviää myöskin se, että Edgar Wright, eli tämä ohjaaja, hän on todellinen elokuvien ystävä. Hän vähän väliä pöllii jonkun tietyn jutun, aika kuuluisastakin elokuvasta. Ja se on aika hyvin upottanut sen siihen elokuvaan. Ja sitten sä alat miettiä, että voi vittu, että kova fani. Mutta samalla sitten myöskin Edgar Wrightin nämä heikkoudet sitten esiintyy tosiaan, että ensimmäinen season olisi pitänyt ihan oikeasti kirjoittaa valmiiksi. Ihan täys niin pitkään ja tosi aukottomasti valmiiksi, että siinä olisi ollut myöskin täys pitkä juoni, niin sitten olisi ollut helpompi tätä seurata. Ja samalla ne jaksot olisi ollut paljon, paljon mielenkiintoisempia, vaikka ne olisikin ollut ihan ominaisia teoksia kaikki. Joten mä haluaisin ekasta seasonista nyt sitten lyödä jonkinnäköiset tähdet ja tähtiä. Mä lyön tälle ekalle seasonille ehdottomasti 3 kappaletta. Lievä pettymys oli kyllä kuitenkin, kun sä aloit miettimään, että mitä nämä tyypit on tehnyt sitten tulevaisuudessa, niin vähän niin kuin mielenkiinto heräs siihen menneeseen. Ja huomaa, että nämä on kokemattomia, mutta se tulevaisuus on tosiaan todella, todella valoisa heidän kohdallaan. Ja 3 tähteä on mun mielestä aika briljantti arvosana näille, kun ottaa huomioon, että mitään kokemusta ei varsinaisesti näillä ihmisillä edes ole tästä. Ja saatikaan jostain täyspitkästä TV-sarjasta. Ja siirrytään sitten saman tien toiseen seasoniin. Toisen seasonin juoni oli vähän niin kuin tätä samaa. Ainoa vain, että Daisy oli välillä lähtenyt tuulettumaan tuonne maailmalle vähän reissaamaan. Ja sitten tuli takaisin tuonne kylillä. Ei ole mitään, ei ole duunia. Ja samalla sitten sinne samaan kämppään heidän sohvalle on sitten muuttanut asumaan tämä sotahullu Mike. Ja siinä sitten aletaan niin kuin miettimään, että mistä saadaan Daisylle duunia ja sun muuta. Koko seasoni on vähän niin kuin tätä.
Eli tässä ei ole varsinaisesti mitään juonta, vaan näytetään, miten Daisy pääsee aloilleen ja mitä kaikkea ne sitten siinä sivussa duunailee. Joutuu mitä ihmeellisempiin tilanteisiin. Esimerkiksi yksi jakso käsitteli sitä, missä ne joutuu nuorisojengin kanssa joutui vähän semmoisen hankaluuksiin, joka oli oikeasti tosi hauskaa, että ne joutuu. Eli kun yleensä aletaan tekemään hidastettuja tappoja kautta niin kuin ammuskelukohtauksia, niin nämä teki ne silleen, että se sota käytiin silleen, että niillä ei ollut mitään. Ne osoitteli vaan sormilla, ammuskeli toisia, otti osumaa sun muuta. Ja se oli oikeasti yksi nerokkaimmista kohtauksista, mitä mä oon pitkiin aikoihin nähnyt TV:ssä. Ja omasta mielestäni Season 2 on muutenkin todella todella ehyt paketti. Siis se on iso pitkä juoni, mikä vaan jatkuu, mutta silti jokainen jakso on taas ihan erikseen. Ja huomaa sen, että ensimmäinen kausi oli ilmeisesti ollut jonkin sortin menestys ja BBC oli sitten päättänyt ihan tosissaan panostaa rahallisesti myöskin budjetillisesti ja myöskin se, että lavastukset oli todella hienosti kohillaan. Oli kuvalaatukin oli vitusti parempaa kuin ekassa seasonissa ja se oikeasti alkoi jo näyttämään siltä, että nyt me tehdään ihan oikeaa TV-sarjaa tässä. Ja toinen seasoni piti myöskin sisällään se 7 kappaletta jaksoja, mutta tämä oli vitusti miellyttävämpi katsoa nimenomaan sen takia, että näkee, että tämä on kirjoitettu kokonaiseksi paketiksi. Ja se on helvetin iso osa ja helvetin tärkeä osa tämän tyylisissä sarjoissa. Toiseksi mitä mä haluan tästä sarjasta ihan ehdottomasti nostaa esiin on myöskin se, että mä niin pidin ja niin freshia oli katsoa tämän tyylistä sarjaa silleen, että tämä ei ollut millään tavalla valmiiksi naurettu. Vaan sä saat itse käyttää mielikuvitusta, että mitä tässä tekee ja mitä ne puhuu. Tässä oikeasti käydään välillä niin törkeätä kielenkäyttöä ja niin kuin se saattaa tulla, että tämä ei ole mikään kiroilusarja varsinaisesti. Tai että tässä kiroillaan, tässä vaan saattaa tulla yksi, kaksi joku vittu kak, motherfucker, spunk, tämmöiset niin kuin jutut, tiiäksä, yhtäkkiä vaan tulee. Ja no, jos nyt laitettaisiin kaksi kakkoskaudelle tähtiä, mä haluaisin kakkoskaudelle antaa tähtiä 4 kappaletta. Mä olisin halunnut antaa enemmän, mutta ongelmaksi nyt johtui taas semmoinen asia, että kun kakkoskausi loppui, mulle tuli todella tyhjä olo. Mulle oli semmoinen olo, että voi vittu, että olisin mä nyt voinut vielä yhden kauden tätä katsoa. Mä olisin halunnut nähdä, miten näiden tarina ihan aidosti olisi päättynyt. Se jäi niin pahasti kesken omasta mielestäni, että ihan ehdottomasti olisi ansainnut 3. kauden. Mutta ilmiselvää oli, että nämä tyypit eivät tule tekemään tätä sarjaa pitkään. Niillä on paljon paljon isompaa mielessä ja se paljon isompi sitten alkoi vuonna 2004 Shaun of the Deadistä. Nykyäänhän Edgar Wright toimii Hollywoodissa. Viimeisin leffa, minkä mä muistan häneltä katsoin, oli Baby Driver. Itse en kauheasti välitä tästä Edgar Wrightin Hollywood-urasta, mutta hänellä on kuitenkin aika siisti näkemys esimerkiksi se, että miten elokuvia pitää kuvata. Baby Driver on omasta mielestäni helvetin hienosti kuvattu, vaikka muuten mikään kaksinen elokuva ollutkaan. Joten kakkoskaudelle mä nyt annoin sen 4 tähteä ja kokonaispaketiksi haluaisin antaa 3,5 tähteä. Itse DVD:lle annan ihan ehdottomasti julkaisena 5 tähteä, koska tässä on ihan erikseen ekstra levy tätä koko hommaa varten. Tässä on varmaan lähemmäksi 5-6 tuntia lisämateriaaleja, poistettuja kohtauksia, vitusti dokkareita ja myöskin vitusti sellaisia arkistomateriaaleja, mitä sitten myöhemmin alkaa sitten noiden uralla näkymään. Mun puolesta se haaste nyt oli, tämän kerran ne haaste oli nyt tässä, joten mä vähän luulen, että Ville tuossa kulman takaa vähän jo kurkistelee. Joo, mun oma mielipide Spaceista oli siis on kauan, kun olen katsonut, mutta siis muistaakseni oli kyllä, oli oikein hyvä ja semmoinen fresh sarja. Oli. Siis kaikki nämä kuvalliset kikat ja tämmöiset, mitä siinä paljon viljeltiin. Ja niin kun olisi ehkä ollut mielenkiintoista nähdä se ennen Shaun of the Deadia, niin sitten olisi ehkä voinut saada enemmän vielä irti. Mutta siis oikein hyvä tollasenaankin.
tollasenaankin kyllä, että ja siis helppo kattelu. Mutta hei, niin kuin viime kerralla puhuttiin, sinä saat tästä nyt tämmöisen paketin kuin Kung Fu Soda. Näytäpä sinne kameraan. Kung Fu Wars. 4 elokuvaa. Yep. The Crippled Masters, Ninja Turf, Deadly Kick ja Fist of Bruce Lee. Tiedätkö, noista elokuvista yksi on näytetty Tampereen Cinemarome Festival. Onko? Arvaa joku noista, mikä voisi olla. Crippled Masters. Ei oo, Ninja Turf esitettiin mun mielestä 2000, oliko se ollut 2015 tai jotain semmoista. Ai jumala. Se taisi olla joku niin kuin, festivaalin viimeinen elokuva sitten, mutta niinku... Löytyy muuten VHS-näkin toimintaa. Okay. Kyllä siinä on kovia paketteja. Sen periaatteessa ton Ninja Turfin takia mä tilasin ton boksin. Se varmaan maksoi kuin $10. Joo. Mutta kun se Suomi-kasetti on niin vitusti leikattu. Niin joo, siinä. No kyllä todellakin katon. On suuri kungfu-elokuvien ystävä, jotenkin näihin vanhojen kungfu-elokuvien ystävä. Joten mä luulen, että mä saan kyllä ilon irti tästä. Ja... Joten kolmas jakso. Hapasille haaste tulee olemaan Kung Fu Wars, ja mä tuun tosiaan tekemään näistä sitten vähän syväluotaisempia arvosteluja. Kiitos teille, ja me nähdään hyvin pian. Ja hei, muistakaa laittaa palautetta, ja muistakaa ottaa kanava haltuun YouTubessa ja Facebookissa. Kiitos teille, me nähdään pian. Hei Andres! No. Ei kai se ollut siinä.